näytösajoissa ajellaan, niin kyllä tää on, kuule Jorma, tää on tosista totta, kun viivalla ollaan. Olen samaa mieltä. Voi Haaviston Killari sammahti. Mitähän tässä tapahtuu nyt, kun hän ei päästykään jatkoon? Täällä vielä, kato, nyt sieltä lähtee ottamaan kiinni. Sulla 17 vuosia vanhuudella. Mutta sitten tuossa lopussa oli näkemään eli ja tiukkaa siellä. Lehtinen kakkosena. Nyt joo. Kakkonen kohdistetta. Katsotaan nyt numerot, tässä on käynti paikalla. 450. Hän on kanssa sen Reijo Mielisuun katsoa tuosta asusta. Ja Jere nousee jo toiseksi siihen vanhan konkarin perään. Reijo Laika, aina 200 vuotta. Ja siinä on melkein 40 vuotta nuorempi kaveri sitten perässä. Katsotaan, kun palaan pää kestää loppuun saakka. Ja Jere sisäkautta ohi. Sorma hei. Kuinka se on niin, että Jere tärkeästi vielä? Mutta toi on toi Akku on tos ainoa pelastus. Ja ruutulistu heilahtaa, Jere Haavisto sitten vaikka tartti olla vähän heikkoja, niin sanotaan pyörä viivalle, niin homma kotiin. Meni voiton puolelle, kaikesta huolimatta. Hyvä homma. Kyllä sitten lopuksi irrotti kappaleesta.